No niin. Vedetään vähän tämmöstä päätöntä peliä, ei tarvitse miettiä. Ui. Koska minulla on pieni väsy. Mitä ehkä sopii tähän aivotilaan. Aivokapasiteettiin. Päivää. Päivää Tekno. Päivää Samsa. Päivää. Tuoli vinossa. Mikä se siitä suoristuu? Se katsotaan. Moving and dashing. Katsotaan mihin on myös kamera ja äänet. Blast through the laser beam. Helppo. Helppo. Tai joo, kuvitelkaa, että on kauhupeli. Sitten menee myös kuukauden tavoite täyteen. Mikin enemies with the pistol, onkohan se... Niin joo, tuoli dodge. Ja kun mä mietin sitä, että kuinka tässä saa järkevästi liikuttua ja tähättyä samaan aikaan ohjaimella. Press at the perfect time. Niin, että se pitää niinku näpäyttää. Overdrive. Joo. Helppo. Niin, saa nähdä. Kyllä mä ehkä tänään illalla tuun Satisfactorya striimaamaan. Onko se tuo ylhäällä, kun on charkennut tämä puukko? Eikö miekka mikä tää? Sword surge. Sanoitko kanuunat? Kanuuna. Isot kanuunat? Ai tuo tekee tommoista kanssa. Housupena. Hei Haitekki. Kiitos Haitekki 2-5. Kiitoksia. Mitäs Haitekki? Onko pyörä muuten miina kunnossa? Onko se suoristunut? Saadaanko muuten kans äänet ja semmoset, että mitenkä ne menee? Kai on ihan ok ehkä. Heavy ammo. Yes, yes. Ostit uuden, no niin. Banteen. Et pyörä. Joo. Ei Arska. Kiitoksia myös Arska. Mut joo. Tänään on vähän vaan sen verran väsy, kun onko sitä 4 tuntia nukkunut, niin tää peli varmaan sopii niinku tähän päivään itselle. Niin. Katsotaan sitten huomenna saisi ne kauhupelejä. Meidän haulekko meidän heavy pyssy. Tuolla saa heavy panosta. Näköhän mulla vähän nuo... Se on vähän kuin se... Tuo vaatii vähän totuuttelua. Tässä joku X-llä melettää ja oikealla tatilla ampuu tai tähtää. Niin voi olla vähän totuuttelua vaativa. Ei papa. Ja tuolla pitää melettää, että saa sitten noita. Mikäs mun dotki oli tuo? Noni, helppo. Et niin joo. Mä en oikein vielä tiedä, mitä kauhupeliä sitä haluaisi niin kuin aloittaa. Ehkä sitä Bloodvestia. Ehkä sen voisi aloittaa. Se on nyt julkaistu, niin sitä olisi ehkä ihan kiva pelata. Se on semmonen, se on niinku Hunt Showdown yksin peli. Ihan tykännyt siitä silloin, kun pelas viime vuonna, kun
Tää on tämmönen mukavan päätön. Se on niinku... Se sopii nytte. Niin tuli tommonen helppo. Mut jo tuo vois olla ihan hyvässä meleostostatissa, mutta... Se on vähän kyllä villivalinta myös. Vrahtburst. Mikä on Vrahtburst? Hold ups of broadcast Vrahtenergi. Sykin entistä enemmän. Max hold and press to. Niin, se on vielä... Eikö LT? Esi. Vähän kyllä vaatii ehkä... totuttelua tuo näppäin. Vähän veikkaa, että menee kyllä... näppäimet kyllä sekaisin, kun pelijästi pääsee. Vähän... yllättävä määrä näppäimiä. Tuo niinku helaa koko ajan stipuuttelee. Murapena kyllä, ei suova. Kuulette Bratwurst. Eikös minä Bratwurstista puhunutkin? Todennäköisesti. Sordatte raittain, eli onko tää niinku parry. Katsotaan. Hei, Rontti. Jättäkö ne X. Kato, ja parryun. Hold on, niin tää on joku Hyperdrive. Ihan kiva, että on parryki. Eläpä on Wurssista, kun alkaa, niin tulee vain mieleen tuo Varesse. Kun ne puhuu jostakin tietystä osasta ja toista alkaa paneettaa. Tulee se vaan mieleen tuosta. Siellä on myös joku hernekeitto myös. Samassa kohtauksessa. Ainakin Jöörania muista. Mä muistan vaan, että mun Jöörannissa kerran käynyt, mutta en silleen tiedä, oliko se mitenkään erityinen paikka. Pokemonia. Ui. First Battle Boxi. Tuo on muuten varmaan semmonen vähän sama, mitä itselläkin on ollut aikoinaan. Mä niin kysyin kans isältä, että onko niitä näkynyt, mutta ei oo nähnyt niitä. Mä olisin halunnut ne minun kansiot. Ja mitäs? Joo. Eli pitääkö tässä vaan sitten... tää möhkäle ampuu. Ehkä. Vaikee tuolla osua, kun... hyvin paljon näppäimiä. Joo, mä en oo varmaan... mä oon ehkä vaan ostanut Jöörannin pakaste kebabia, ja se on ainut, minkä mä oon niiltä niinku kaupasta ostanut. Activity, niin siis. Onko muuten mikään oleellisen edessä tuolla alhaalla? En varmaan. Good pistols and run out of bullet. Mm.
Ois niin. Mitähän tuo niinku sitä tekee periaatteessa? Absorb trigger. Katotaan kuin tää menee. Pitääkö mun ampuakin vai? Ehkä ei. Mitähän mä tosta hyödyn? Wrath Energy. Niin, että se tekee sen nopeampaa, aivan. Joo, kun mulla olisi niin kiinnostanut nähdä ne vanhat Pokemon-kortit ja käydä niitä ihan läpi. Ihan vaan niinku mielenkiinnosta, että aa, 5 sentin arvoinen kortti. Aa, 50 senttiä. Ja se olisi kiinnostanut. Ei varmaan. Kai tää on vaan perus tämmönen bullet hell -kombo. En mä oo ihan sata varmaan. Kai se on vähän mikä tekee Vampire Survivorsit, mutta... Tästä en haluas. Se on se Stunned Enemies, but... Meneekö se Stunniin? Ei enää. Lyts. No, tutorialit tehty, olemme valmiina. Minä tajan olla se tappajaritari. Ja päivää. Forsaken by the tappajanäköinen ritari. Justiinsa tämä. Mikä se on se? Se nyt Kaurismäki? Kaurismäen ohjaama leffa. Tappeen näköinen ritari. Ja päivää ohminen. Mut niin oletan, niin no mä en tiedä. Jos tässä on näitä päivityksiä, niin sitten he varmaan voi sanoakin, että... Mut tää on semmonen twin sticki enemmän, kun Vampire Survivors on enemmän sitä... automaattijuttua. Mut katsotaan. Twin Stick Bullet Hell. Ammuskellaan ja saadaan komboja ja kuunnellaan jytkyn musiikkia. Suurin piirtein näin. Horsman Ritaari elokuvia. Olis kuule kiva nähdä joku keskiaikainen suomalainen elokuva. Player Select. Kai se on sitten tämä. Eli meillä on vaan, mitä ikinä tuossa lukeekaan. Ja meillä on muit. Receive more kill power from blood gems. Dash cooldown times reduced. Tää ekalla. Nää on hyvät, koska en tiedä paremmasta. Mennään tolla. Käydään kuolemassa pikaisesti. Kullervo-elokuva ootellessa. Ai niin, peruna. Onko se sen elokuva? Onko sillä se tota niin... Mitenkäs mun dodge menikään? Tuolla näköjään. Heti menee kyllä näppäimet sekä tässä on yllättävän monta näppäintä. Ainakin koko ajan on ollut dodge. Tuntuu oudolta, että se on tuolla. En mä tiedä, onko hyviä suomalaisia elokuvia tullut varmaan 20 vuoteen.
Nyt ollako Vaasaa sitten tuohon banoksi? Riitsa Kirstenen 999. Jees, jees. Annakaa muuten äänet toi ihan. 200 enemmän syyt Overdrive. Eihän tuokin onnistu. Luokkakokous. Noo, noo. En oo niitä kattonut, mutta mä vähän oletan, että ne ei oo kattomisen arvosia. Onko se väärä oletus? Mä nyt totuttelen ihan vaan tämän pyssyn käyttöön. Olis melkein voinut ottaa vaikeemman heti. Seti kato kunnon toiminta. Tää on vähän laiska alku. Tää on vaikee näpäyttää tuo skill. Katsotaan putkeen kaikki. Kuinka monta niitäkin on menty tekemään? Veikkaan, että liikaa. Yksikin olisi riittänyt ja sitäkään ei olisi tarvinnut tehdä. Sirgeli. Tuonne päin. Onko muuta kukaan? Luulis jonkun olevan sairaanhoitoja. Jos ei oo, niin kyllä tarvitaan. Ja dydydy. Paattiin second pistol. Ui revolveri. Tää pieni hengähdystauko. Mikäs se oli? Keskellä Suomessa tehtiin ihan liian vähän elokuvia, no tämä. Mikä muuten on se kuin kauhuelokuva? Ei peruna, mutta joku semmonen. Onko se joku ihme mökki jossakin suolla? Oliko se joku vanhempi aika? Onko se joku Onko se joku elokuva? Kaksi, kolme, neljä ja viis. Montako niitä on oikeesti niitä luokkakokouselokuvia? Niin onko se sauna? Se muuten on joo. Mihin aikaan sauna liittyy? Tai mikä se on? Mikä aikakausi se on? Lanttu. Tai naures. Niin nää on näitä tulevaisuuden suomalaisia elokuvia. Peruna jo nähty, niin. 1500-luvun lopulla. Nohan se nyt melkein keskiaikaa. Niin, sairaanhoitajalle ei kyllä varmaan aikaa katsoa striimoa töissä. Tää on muuten, tää on totta. Tää selittääkin sen, miksi ei paikalla ole. Se on ehkä ihan hyväkin, ettei samalla kato penaa, kun ottaa jotakin veren näytettä, niin. Se on ehkä ihan hyvä näinkin. Sytää kaikki vähän paremmin elossa. Tuota miekkaa varmaan enempi käyttää, kun sillä saa tuota heavy ammosta. En tiedä, onko mulla sitä. Haluaako permittiä vai oliko vahinkolinkki? No niin.
Ei katso. 3400 maailmassa juhannussousut iskee. 2008, onko se niin vanha elokuva? Sitten katsotaan. Penetrate ruin enemy. Noniin. Tää on penetroivat revolverit. Oliko se vahinkolinkki vai haluaako pappiksi permitit? Se on vähän tommonen aine. Mun pitäisi jostakin nähdä se, millä mä näen nuo pois menneet viestit, niin voisin itekin lukea. Tietty, jos joku moderaattori siellä on joku, joka voi sen copypastea, niin kelpaa. Ja mulla ei ole 7K-TV, mulla on vaan BTTV. Permapännit. Ei, permitit. Permitit jo, ei permapänneja. Katsotaan, millaista on revolverit. Ei nää revolverit. Jääkö mulla nyt ne ottamatta? Vähän veikkaan, että jäi ottamatta, kun nämä revolverit ainakaan. Tästä on hyvin samanlaiset kuin nämä. Mikä se on tuo toinen juttu, minkä mä saan tuosta? Se on. Tämä on sopiva ähkö tilanteeseen. Raskasta, kato. Ei Kaali, kiitos Kaali. Mitäs Kaali? Ei, minä olen vaan tänään väsynyt. En oo äkäinen. Olen väsynyt. Ja etin. Se nyt. Niin näin tää toimii. En mä ikinä muista. Liian paljon yhdistelmiä. Vaikea muistaa kaikki. VR on myöhässä. Ei kun niin joo. Mä mietin, että mikä virtual reality, mutta joo. Eri VR. Mä oon itteni ollut nyt VR-maailmassa lähiaikoina, niin heti mietin VR:ää. Muuna kuin junan. Pitää katsoa, ehkä tulee taas Satisfactory ehkä pelattua illalla, kun meillä on ehkä vähän tämmönen lyhyt ehkä iltapäivästriimi ja sitten mennään kauppaan ja sitten ehkä tuu vähän Satisfactorya pelailemaan. Ehkä. Eli mä lähdetään jotenkin Deadlockia pelaamaan. Eilen meinasin tulla pelaa Deadlockia, mutta sen mä katsoin, että eihän siellä kukaan pelaamassa. Ihmiset on äänikanavalla. Sitten ihmiset lähti äänikanavalta. Niin tulin siihen toteamukseen, että siellä varmaan justiinsa lopetettiin sopivasti. Semmonen Penalore sieltä. Villiä Penaloreja. Eikö niin? Mä koko ajan haluun dotkea A-alla. Miteisikö se hyvä vaihtaa? Sekin voisi olla. Satisfierst. Se on Satisfactory, on kyllä yksi Satisfyer, että siinä mielessä. Tsi-du-du-du. Missäs mä nyt vetän sen?
Taas pitää hetken miettiä, että mitenkä tuo ammutaan. Onko mulla tuossa dotkessa mitään selviytymis... tai mitään on? Invulnerable aikoja. Sitten on se sauna ja sitten on se joku lintuelokuva, lintukauhuelokuva. Mikähän se on? Mikähän sen nimi on? On se joku... Nyt kun meillä on revolverit, niin mä halusin viimeksikin. Joo, Lordilla oli kans. Sillä oli joku... Tehdaston rakentelä. En mä varmaan nyt. Mä varmaan illalla käyn sitten sitä rakentelemassa, ehkä. Enemmän saada quicker. Otetaan nyt tuo. Turhaan me nyt aletaan mitään nössöilemään. Tekemisen meininkiä nopeammin. Lehtiä raiteella Diseo. Juna pysähtyy heti. Tulee vielä aina se... Mikäs se oli jossakin... Tota niin... Oliko se MTV3:n aamu-uutisissa? Se oli se joku... Itsestään liikkuva... Joku... Ei se nyt, mikähän se oli? Joku V-koti jossakin lentokentällä tai missä se oli ja... Sitten sitä ne näytti, että... Kuinka se hyvin toimii ja semmoista, niin... Eihän se liikkunut mihinkään, kun siellä oli yksi lehti lentänyt jokin sensori. Niin se ei sitten... Se ei liikkunut. Hyvät uutiset oli siellä. Näyttävä laite. Heilassa. On surullisen kuulonen ääni. Vähän se kuin olisi zombi tuo pikaprag. Kai tuli semmonen pieni into myös tämmöiseen peliin, kun katteli eilen joku... Mä laitoin seinäruusun pelaamaan tota Halls of Tormenttia. Ja seinäruusu on pelaa sitä 5 tuntia putkeen. Oi! Niin sehän innostui siitä. 75 000. Ei kyllä lähelle pääse tuo. Kyllä se siitä. Testailun kautta. Joo, tuo Kuutamo-sonaatti on ollut pitkään tuolla katsottavana, mutta... Niin muuten eihän sitä varmaan tällä hetkellä olekaan. Joo. Meillä oli se joku vuoden verran varmaan tuolla, mutta ei ikinä tullut katsottua. Täis tota niin... Tässä joskus koittaa katsoa. Usein suunnitelmat. Tsemppiä pappiksi. Koitahan jaksaa VR:n kanssa. Parhaathan lakaisijat on kummelissa. Eikö se on näin? Oliko sen sketsin nimi vaan lakaisijat? Vai oliko se joku muu nimi? Se oli se hotelli ainakin, mutta oliko se vaan lakaisijat?
Joo. Kissalla lähti henki. Olen viimeksi puristanut niin lujaa. Miau miui. Meinasin Mirri eilen tulla teidän kanssa pelaa Deadlockia, mutta sopivasti ihmiset sitten lähti Discord-kanavalta. Satisfactory, kun lopetin, niin katoin, että siellä pelataan Deadlockia. Että ajattelin, että mä tuun niinku pelin tai parin pelaamaan. Ja mikä näppäin tuo? Onks tuo näppäin? Sopivasti sitten siellä lopetettiin. Ihot vaan lähti koko aika. Olitteko te liian hyviä? Mitähän mä hyödyn tosta punaisesta pallukasta verrattuna tohon toiseen? Noita kun tuolla puukolla heilauttaa, niin ne antaa jotakin toista droppia, mistä mä en ole ihan varma mikä se on. Ehkä sen ei tarvekaan. Niin mikä leffa-arvostelu siellä nyt on? Juon kahvia samalla. Niin joo, pahan hautoja. Joo. Se oli kyllä ainakin yllättävä suomalainen elokuva, mitä siinä vähän niinku sivusilmällä välillä näki jotakin. Hyvin, hyvin erilainen. Oli tavallaan niinku hämmentäväkin, että voiko suomalainen elokuva olla tämmönen. Sitten mulla taas näppäin hukas. Se on tämä. Tää tuota käyttää enemmän, niin mä opin ton näppäimenkin. Tää niinku harvoin on tuommoista suomalaista elokuvaa tullut vastaan. Kai ainakin paljon pisteitä erilaisuudesta, jos ei nyt mistään muusta. On ihminen välissä. Ei mulla ole panoksia. Tässä oli se parri juttukin, mitä haluais käyttää, mutta eihän se kumminkaan osu. Nuti menee henki lähtee. Tässä on tämmönen harmillinen pieni viive, että voi ottaa nuo kaikki jutut. Juoksee vaan ylitteen, mitä ei tapahdu, jos on pettynyt maailma. Että on Mirko pelannut niin hyvin eilen, että vihukki on ottanut. Motivaatio lähtenyt menee. Eikö niin tääkin vihukki? Sen elämäpisteitä. Tani pieni kiinnostus on mennä illamalla pelaasta Satisfactoria ja katsoa, jos sais rakennettua sen, mikähän se bauksaitti nyt olikaan.
Ehkä kenties villemmalla meen sitä sitten kaupan jälkeen joskus. Otan taas näppäimet sekaisin. Liian paljon liipasin yhdistelmiä. Ui, kyllä lähtee henki. Milli HP:t. Ei. Ei ole varmaan ikinä noin pitkälle päästy. Pisteellisesti kyllä ollaan, mutta... taidollisesti ei. Tää muuten me... tehdään olla pisteillä. Voidaan me näitä ostella. 3750, 2500. Nämä on kuule kalliita kuin mikä. 3 000. Eihän meillä ole varaa kuule mihinkään. Surullista. Ainakin täällä voi justiinsa rahalla voi ostella näitä juttuja, mutta meillä on melkein 500 ja tarvitaan 3 000 ekaan. Niin. Otetaan kuule regretti. Mennään ihan helpoimmalla. Katsotaan kuinka käy. Tuossa on jotenkin näitä objektiiveja kans, mutta näkisinkö me jotenkin nytte? Koska en mä niitä ehdi lukea. Hei, koitetaan vetää semmonen parry. Onks se vaan semmosia isoja nukkoja vastaan, kun tää vaan tappaa nämä? Entäs pallot? Joo, niihin ei voi lyyä. Onkohan parrysti vaan isoihin ukkeleihin? Syödä pipareita. Totta kai. Viattomia YouTube-linkkejä, kyllä. Yhtä viattomia kuin pappiksi. Mut jos sulla muuten oli joku linkki, niin... joku varmaan kyllä voi permitit heittää, niin... mut voi anna HP, jos mä otan sen... antaa se vähänsä. Joo, pieni vampire survivors-into tuli, kun katteli Seinäruusun pelaavan sitä Halls of Tormentia, joksi ei julkaistu. Kun ei kerran kelvannut. Harvoin täällä kelpaa yhtään mikään. No, tulee palloja. Joku juttu me tehtiin. Näköjään. Onnistunut juttu. Tää hei, Randalls, mikä on paras pipari? Mikä on piparivalinta? Arvoin kyllä tulee itse hankittua pipareita, kun ne menee sitten heti kaikki kerralla, niin... ei silleen aina viitti ostaa. Elokuviin. Mitä meet kattomaan? Anna pipareita. Onko ne ananaspiparit? Onko se annas? Mikä se on se? Se on se merkki, minkä aina lukee, että se on ananas, mutta se ei ole ananas. Niin onko se annas vai? En tiedä, mitä Anna siitä sanoo. Annas jo. Mutta sen aina lukee, että se on ananas.
aivot ei pysty mitään muuta siitä käsittämään. Tuskin on ainut. Ehkä on. Slater King. Eikö Slater ole joku videopelinkin nimi? Joku Slateri taitaa olla jossakin. Tämähän on kyllä helppo, kun on helpompi peli. Yllättäen. Sen parma haluaisin kyllä tehdä, mutta... Ketähän täällä olisi parruttava? Täällä on lonkeropoika. Taas sai hetken miettiä, miten tuo toimii. Oho, huti meni. Täällä emme kovin usein bännejä anneta, että ei kuule, ei huolta. Ja sekin on varmaan vaan ollut soppas, joka on saanut bännit. Ei kuule. Ei paineita. Ainut vaan, että pysytään Twitchin säädöksien sisällä. Oi, ei ole panoksia tuossa. Eikö niin tuo voi parruttaa? Kato, parvi olen löytynyt. Että vielä kun parrutetaan se. Kato, sieltä tuli uiteng. Erittäin onnistunut yksilö. Tuo on kyllä aina. Mä en muista millä se tuon ampuu. Mä osaan sen ladata, mutta mä en sitten osaa ampua sitä aina. Taustalla se on Eerika-biisi. Aijaa. Mä oon saanut vaan TikTokista suoraan bännit. Mun tili vaan bännättiin kerran. Ja mä en tiedä, johtuko se Hellet Loose-videoista. En mä tiedä, kattoko se, että jahas aitoja videokuvia sodasta. Mä en oikein muuta syytä keksi sille, kun... Et se olisi ehkä kattanut Hellet Loosen jotenkin aitona. Kun siellä silleen muuten niinku ollut mitään. Oho, maa lähti alta. Ui, bearskeles. Niin se on varmaankin joku kauhuleffa Lassi, se Blink Twice, ainakin kuulostaa siltä. Tai joku mikäli. Niin Subinaitari harrastaa itsesensuuria. Tämä. Subaaja ei kehtaa koskaan bännätä. Muuta kuin... Ehkä. Ehkä joskus. Mutta ei varmaankaan. Että pidetään kaikki mahdollisuutena. Ei lyödä mitään lukkoa. Tavallaan täällä pääsee pitemmälle täällä helpolla, niin kai me mennään sille. Poppo.
Ei ole varaa bänniin. Mutta joo, TikTokissa taitaa olla... on vähän ollut ne säännöt ymmärtääkseni, tai mitenkä ne lähinnä... Että jos sä saatut saamaan bännit TikTokiin, niin et sä niitä varmaan oikein saa ikinä pois. Kun en mä ainakaan saanut oikein mitään vastausta, kun mä lähdin kysymään, että hei, minkä takia tuli bännit ihan tyhjästä, ilman mitään. Niin ei minkäänlaista vastausta. Tai ainut vastaus taisi olla semmonen, että joo. Huomaan tilanteestasi, että sinulla on bännit. Kiitos, hei. Niin, en mä silleen oikein vastausta saanut koskaan, että minkä takia. Vastaus oli vähän semmonen. Tää varmaan aika automatisointua. Hyvät on soinnut. Et siinä mielessä varmaan hyvin pienet mahdollisuudet, että saat minkäänlaista niinku vastausta, selvyyttä. Niin mä en tiedä, olisiko Instagram semmonen, mihin pitäisi tehdä aluevaltaus. Mä vaan osaan käyttää sitä. Yksi video mulla on siellä. Ja profiilikuva. Olenko ammattilainen? Niin, hei Seerini. Joo, se on... vähän niinku Elisalle joskus menee ja... ja kaupittelee sitä niitten chattia, niin... se on kans aina vähän semmonen tuskallinen juttu, että... mielellään en puhu jonkun potin kanssa. Siellä tulee... hyviä vastauksia. Mä en oo siihen Throne Libertyin oikein. Mä oon Kopalta kysynyt pari kertaa, että mikä fiilis. Kuulemma oli ihan hyvä ilmaiseksi. Mutta en oo tota niin. En oo itse sen kummemmin oikein kattelun. No niin. Se taitaa olla asepohjainen MMORPG, että siinä ei oo sitä vanhaa kunnon hahmoluokkia. Tai niinku... no klasseja. Onko yksin teatterissa ollut yhtään varausta? Ei, sehän oo unelma. Ainakin saa olla omassa rauhassa. Joo. Facebookissa en oo kyllä itsekään käynyt varmaan ties kuin moneen vuoteen. Ainut mitä mä siellä yleensä katon on se, että jos on jotakin bänditietoa, mitä tulee vaan tani Facebookissa. Tai missä nyt näkee se parhaita. Muuten en kyllä käytä. Ennen kävin siellä kerran vuodessa katsomassa synttäritervehdykset, mutta en kyllä siitäkään enää tee. Sekin on jäänyt. Ei oo oikein ollut oma juttu. Joskus olen osallistunut siellä arvontoihin. Ja mulla ei panoksia. Ding, ding,
LinkedIn-videoita. Mä laitoin oman LinkedIn-profiilinkin pois. Mä sitä halua siellä pitää. Ei mä oikein kiinnosta työväen Facebookki. Taas aina tuo näppäimet on ne aina tuossa sekaasi. Mutta niin, kerropahan kyllä sitten, jos peliin pääset, että onko, millainen kokemus on Throne of Libertystä. Onko se nyt korealainen MMO? Oliko se näin? Uiku tulla. Siinä taitaa olla jotakin peituvin juttua, mutta olikohan se nyt mitään maailmaa mullistavaa? Muistaakseni se on joku vanhempi korealainen, tai miten vanhempi, mutta että se olisi niinku Koreassa ollut ainakin pihalla. En ole kyllä varma. En ole niin tietäväinen pelistä. Ja muistaakseni olisin kuullut, että se on Koreasta kotoisin. Ehkä. Keksittyä asiantuntemusta. Niin vähän, se jotenkin. En oo ite jaksanut. Vähän ärsyttää aina, kun on aina sitä mainostusta, että kannattaisi tehdä joku. Kun oletan, että linkkari on LinkedIn. Eikö se ole se sillä nimellä? Se on se siistimpi nimike vaan sillä. Joo. En oikein. Kun ainut syy, miksi mulla joskus oli, se oli varmaan, kun työkkärissä oli joku CV-kurssi, missä sitten piti tehdä LinkedIn-tili, niin. Tai varmaan joku vuosi sitten otin sen pois kokonaan. Ei oikein kiinnostanut. Mitä kills remaining? Oi tää niinku kartassa vai mikä juttu? Mitä tappoja mulla on jäljellä? Saa hämmentää mua tollasella jutulla. Surullinen ääni. Onko se viimeinen vihu? Katso. Onko kartta läpi? Sportsa ei näkö sut pihalle baarista. Nimenomaan. Ei kato C. C niinku supersuoritus. Kova. Melkein maailman ykköseksi. Vielä vaan 2525 edessä. Tuuripohjainen gearin pöytysluupi. Hei, sehän oli parasta Ragnarok Online ja tota niin, tavaran päivitys. Se oli sitä parasta. Kiitos lukisi Seirin. Se oli sentään yksi juttu, mistä mä tykkäsin Ragnarok Onlineissa, kun siinä pystyi farmaamaan gearia. Ja tavallaan, tai no, jossakin välissä sulle tulee maksimigearit, mutta paljon ainakin oli puuhaa.
Mieluummin kattelen penaa. Niin, penaa. Parempi kuin LinkedIn. Laivapeli. Ainut laivapeli, mikä mulle tuli mieleen, on se World of Warships. Muistan oikein tiiä. Toinen mörp, mikä oli pitkään vai Aasiassa. Ainakin se Lost Ark oli kans joku, vai oliko se Lost Ark? Eikö se ole MMO kans tavallaan? Mutta se on semmonen Diablo-tyylinen. Eikö sekin ollut joku semmonen pitempään ollut Aasian suunnilla? On sun lahkeiden pituus vaikuttaa työilmapiirin kohottamisen tarkoittaa akvaarioiden hankintaprosessiin. No niin. Tää on taas semmoista järkevää puhetta. Mistä ymmärtää kaiken? Eikö tää uusi kartta? Käydään siellä. Tää on uusi kartta ja uusi karttapohja. Siinä on lonkeroita. Ja siinä on tolppakin näköjään. Joo, Lost Arkia mä pelasin sen varmaan 10 minuuttia. Sitten tuli semmonen olo, että onpas tää jotenkin kankeen oloinen. Laivapeli. Ai jaa. Niin no Lost Ark, niin. Kai siinä on joku laiva sitten varmaan, ainakin jos nimen perusteella mennään, niin. Kai siellä on joku semmonen. Mä alkaisin viettiin vaan jotakin tyyliin niinku tää vanha ammunlaiva videopeli. Mikä se oli? Laivan upotus tai mikä sen pelin nimi oli? Mä alkaisin tämmösiä miettimään. Ja sitten World of Warships. Siinä on minun vaihtoehdot. Mutta niin, arkki. Voihan se olla laiva, todennäköisesti. Mut joo, ei oikee. Se tuntui niin kankeelta itsellä, niin mä en oikee välittänyt. Tai mä en tiedä, onko se yhtään kankee. Tuli vaan semmonen olo, että ei kyllä, ei lähde. Pitää muuten kattoo, olisiko viikonloppuna Remnant 2 Kopan kanssa, jos Koppa lähtee. Me ainakin ollaan nyt Kopankaa molemmat Remnant 2 omistajia, niin katso, jos sitä lähtis pelailemaan. Kai se vähän riippuu Kopasta. Ja nyt jos joku siellä miettii, että ai jaa, Remnant 2, minäkin olen halunnut sitä pelata pitkän aikaa, mutta en peliä omista. Niin Remnant 2 tällä hetkellä se on Humble Choicessa 10 €, kun saa Remnant 2 ja 7 muuta peliä, niin kannattaa käydä kurkkaas, jos on semmonen. Jos on sama tilanne kuin mulla, että ei ole Remnant 2 ikinä ostanut ja on ootellut sen hinnan tippumista, niin nyt on se hetki. En muista oikein mitä muita pelejä siellä oli. Tää oli kyllä Remnant 2. Mhm. Ai niitä on tommonen porsas. Tai mikäli. Mitenkään se meleetys nyt toimi tuohon? Sen piti jotenkin stunnissa olla, mutta se nyt kuoli vaan. Mut mulla on kyllä tavallaan ikävä MMO-pelejä, mutta tuntuu vaan, että mikään MMO ei ole oikein semmonen, mitä mä haluaisin pelata älyttömän paljon. Mikään ei ole innostanut.
se on ehkä vähän tää nykytapa, mitenkä MMO tehdään, kun se on niin sitä kauhea kiire endgameiin, että kaikki on vähän niinku, kaikki on semmoista tylsää työstämistä endgameia kohti, niin mä en oikein tykkää semmosesta. Kun mulle se MMO ei oo sitä endgamea, niin mua sitä vähän puskee pois nää uusimmat isoimmat MMOt, kun ne tuntuu olevan niin semmoista loppupeliä kohti. Joo, vielä leffajalassa. Toivottavasti on hyvä elokuva. Pitäis varmaan joskus käydä testaamassa tää Jyväskylän elokuvateatteri. Mut sitten kun on kans semmonen, että ei tiedä onko mikä leffa semmonen teatterin arvoinen. Joo, niinku mä en tiedä, kun tuntuu, että siitäkin niin semmoista huolestuttavaa mielipidettä kuullut siitä leffasta, että onkohan se niinku minkälainen. Onko se liian taiteellinen elokuva? Se on vähän niinku Valhalla Risingkin olisi hyvä elokuva, jos se ei olisi niin hemmetin taiteellinen. Tää on vaan mun omaa mielipideeni. Jos joku on nähnyt Valhalla Risingin. Silloin kun se tuli, niin ainakin olin pettynyt elokuvaan, kun tuntui, että se oli semmonen paide-elokuva. Niin kuin se taitaakin olla, mutta vähän liikaa itsellä. Rajansa kaikella. Mä olin silloin joskus innostunut, että oliko se nyt Mads Mikkelsen ja Viikinkin elokuva kuulostaa lupaavalta. Sitten se olikin semmonen vähän erilainen. Joo, kun mitä se nyt on ohjannut se... Onko se nyt tää... Nicholas Windingi, niin sillä oli jotakin elokuvia tullut sen jälkeen, jotka muistelisin, että on ehkä niitä kattonut. Tai se onkin vastaan tullut, että se on jotenkin tuttu. Tarvitsen kaikenlaista. Nyt on kuule nuolia liikaa. Neon Demon on varmaan ainakin yksi semmonen. Yksi kaverista suositteli. Oota, katsotaan. Valhallahan Rising. Oliko tää joku tanskalainen ukko, tää Nicholas Winding? Niin, se on niinku Driven ohjannut, joo. Kunhan se nyt Drive on uudempi kuin Valhalla. Niin onkohan se sitten se? Eikö niin Bronsonikin? Mut se on Bronsoni on sen vanhempi elokuva. Se on kyllä niinku jänniä leffoja tuolla Nikolaksella.
yllättävän kova piste tuon Letterboxedillakin tuolla Valhalla Risingilla. En tiedä, pitäisikö se katsoa uudestaan, mutta mä muistelisin, että olin erittäin tylsistynyt elokuvan aikana. Kun mä oon varmaan niin kuin ton ukkelin elokuvista, niin onkohan eka elokuva, minkä mä oon kattonut, niin tuo Valhalla Risingi. Koska mä varmaan Bronsonia oon noin nopeasti nähnyt. Oon kyllä Bronsonin kattonut joskus kauan sitten, ekan kerran. Ja tuo Only God Forgives, niin ei ois, en oo nähnyt koko elokuvaa, niinku mihinään. Aivan tuntematon. Mut siinä on tuo, mikä mies tää nyt onkaan, niin silleen yllättävää, että en oo nähnyt sitä ikinä. Sen kyllä vois kattoo, kun mikä tämän miehen nimi nyt onkaan. Gosling, niin se kumminkin Raivissa justiin hyvä ja sitten tää Russell Crowin poliisimiesleffa, niin on se siinäkin ihan hyvä. Onko se Nice Guys vai? Mikäs se leffan nimi nyt onkaan? Niin. Bronson on älyttömän hyvä elokuva. Ja Drive on hemmetin hyvä elokuva. Niin kai tuolle Valhaalle pitäisi antaa uusi mahdollisuus. Kumminkin tykkään paljon sen muista leffoista. Tai niin jo ootos, ennen kuin livahtaa luiskin hetken tätä luiskelinkin jo. Tää New Worldi. Mä ihan tykkäsin New Worldilla, kun tuli pelattua sitä, mut sitten siinä oli siinä alkoi tulemaan niitä näytönohjaimen räjähdysjuttuja ja silloin mä kattelin sitä omaakin sähkön kulutusta näytön ohjaimella, niin se kyllä meni aika oudosti. Niin alkoi sekin, siinä oli se pieni jännitys aina, että uskaltaako sitä pelata, kun tuntui, että se toimi niin oudosti. Se jotenkin eri lailla toimii. Mulla oli gigabaitin, kun näytönohjaaja, niillä taisi olla ongelmia. Siinä oli se pieni jännitys. New World on kyllä semmoinen peli, että sitä kyllä voisi ehkä pelata uudestaan, mutta mä tiedän, onko se vähän niin kuin myöhäistä tavallaan. Mutta tavallaan se on semmoinen, mikä voisi olla. Mutta se on aina se porukka kans. Tarttis porukan pelaamaan jotenkin enemmän muuta. Pitää tuo Only God Forgives varmaan katsoa, jos tulee vastaan. Yks vanha reitit, jolloin olisi keksi jotain käyttöä. Jätkä alkoi reitittää. Mä en varmaan tiedä, mikä Goslingin notebook on. Kai se on joku romanttinen draamakomedia. Vaimo pakotti katto. Se on silleen hyvä, että ainut mitä täällä seinärusu täällä yleensä pakottaa katsoa jotakin 50-luvun kauhuleffoja. Tai ylipäätänsä jotakin 50-luvun leffoja. Se on yleensä, että tietty ennemmin niitä kuin jotakin romanttisia draamoja. Hatu ja Haitekki, kun on vanhoja ystäviä, vanhoja sukulaisia. IMDb paras leffa. Ainakin siellä on se 12 vanhaa miestä oikeudessa ja mikähän siellä on se joku muu. Shawshank.
Se nyt ei kovin muinainen ole. Mut joku MMO kyllä aina maistuisi, mutta ne aina haluaisi, että se on semmonen, mikä tulee myös kestämään. Jos on vähän... Ei niin jaksaisi laittaa aikaansa MMO-ohon, mikä sitten kupsahtaa. Nykyään se tuntuu olevan jotenkin niin vaikeeta löytää semmonen. Kai se on vähän se, kun ainut MMO, missä on sisältöä, on WoWi. Ja harva jaksaa pelata WoWia. En sitä tiiä. Tuo parru on kyllä kiva. Ennen tykkäsin pelata Tibiaa, hemmetin kova peli. Sitten pelasin Ragnarok Online ja hemmetin hyvä peli. Nyt on vähän siihen jäänytkin. WoWia pelasin vähänsä ja en ikinä kovin silleen syvällisesti sitä pelannut, kun yksin pelasin. Eihän sitä nyt mitään uusia tuttavuuksia lähde MMOssa tekemään ihan noin vaan. Ainakaan WoWissa. Eikä tää stunnattiin ja tapettiin. Sitä en kyllä muista. Taas väärä näppäin. Kaksi hutia ja yksi oikee. Tarvitsen elämäpisteitä. Niin mistä Patu ja Haitekki nyt tuntee toisensa? Kenen kautta te olette sukua? No kun mä en tiedä. En mä tavallaan sanoisi, että tässä on paljon samaa kuin Vampire Survivorissa. Muuta kuin, että vihuja on ruudulla. Se on vähän, että... Niin kuin pelillisesti nähdään on aivan eri pelejä. Tuossa Vampire Survivors-peleissä, niin sähän... Et sä oikein tee muuta kuin liiku eteen välillä valintoja. Että on vähemmän niinku aktiivisempi peli. Tän Vampire Survivorsin pystyy pelannut silleenkin, että pystyt seisoo paikallakin. Kun mä ajattelin, että varmaan joku... Mikäs se on se peli se... mikä se pääkallopeli on? Semmoinen hyvin retron näköinen ensimmäinen persoona. Ei se Duski oo. Se on joku ihan parin 3 euron peli. Ja muistaakseni siinä on semmonen pääkallon logo, se on semmonen hyvin retromainen ja punainen ja... Se on vähän niinku samantyylinen kuin tämä ulkonäöllisesti. Ehkä vaan vielä enemmän retro. Tiedän, että se ei paljon kerro se pääkallopeli. Mut semmonen pyöree areenapohjainen pääkallopeli, mikä on ensimmäisen persoonan. Se ei Duski taida olla, mut se on joku semmonen yksisanainen. Tai mikähän hemmetti se on. Niin tavallaan mä sanoisin, että tää on niinku siitä top-down versio. Twin Stick Shooteri.
Tai mikähän sen nimi on? Se on varmaan joku 10 vuotta vanha nykyään. Mut mikähän se nyt olis? Joo. Mäkin mietin siinä aiemmin tota Enter the Gungeonia. Mut justiinsa Bullet Hell, niin. Mutta muuta ihan aivan erilainen peli. Enter the Gungeon on kyllä hyvä peli. Suosittelen koittamaan. Siinä voi käyttää haulia, mikä ampuu haulikoita. Jotenkin jäänyt aina mieleen. Mut mun nyt jää vaipaamaan tää Arena Shooteri. Mikähän se pelin nimi oli? Mä en sitä koskaan pelannut, kun se vähän niinku pelotti mun se peli. Siinä pelissä on semmonen ominaisuus, mistä mä en oikein tykkää. Pääkalopeli Arena Shooter. Sen kun vedätte Googleen, niin katsotte mitä tulee. Ei oo brotaattu. Mut niin, mut... Se on vähän kun nää vampiirisurvivet ja brotaatot, niin ne... Sä kehität sitä sun hahmoa kesken pelin, niin sen takia mä en näitä oikein luokittele samaa, kun tässä ei kumminkaan kehitellä hahmoa. Rahaa saadaan hyvin hitaasti. Joo, se on FPS. Mä en tiedä omistaanko mä sen. Citizen Kane. Joo. Eikö se ole se joku kaikkien aikojen elokuva? En ole jaksanut kyllä katsoa. Katsotaan löytyykö. Onko se Devil Duckers? Joo. Vähän tulee semmonen fiilis, että tää on Devil Duckers, mutta ylhäältä päin kuvattu. Mä en koskaan uskaltanut tuota pelata, kun tuntuu, että mä en yhtään nauti semmosesta, että pimeydestä tulee vihuja. Mä en tykkä sitä yhtään. Ahdistaa suorastaan. Että kun mä haluaisin aukasta asioita, mutta nää on perhanan kalliita. 2024. Niin. Muistaako Randalsi, kuinka monta vuotta on siitä, että oli Taru Sormusten teatterinäytös? Tai no, leffateatterinäytös. Eikö siitä yli 20 vuotta, kun kaikki oltiin kattomassa Vaasan palatsissa. Oliko se Vaasan palatsi? Niin oltiin kattomassa Taru Sormusten herrasta. Oliko se nyt 6. luokka vai mikä luokka? Kyllähän siitä on. Ala-asteella sen on käynyt kattomassa. Joko siitä jo 23 vuotta. Lahen kuvapalatsissa. Ne on mua vähän harmittanut, ne oli Vaasan Vaasa-palatsissa, kun se oli huonompi teatteri kuin Adamsi. Adamsi oli minun lempparipaikka. Vanahoja paskoja tässä ollaan, näinpä. Penamiitti, niin. Milloin on penamiitti? Meillähän on ollut epäviralliset penamiitit Jyväskylässä. Siellä on joissakin ollut minä, Seinäruusu, Vatski, Seesku. Sitten meillä oli hiljattain toinen miitti, missä oli minä, Seinäruusu ja Lasse.
meillä oli. Ja Lassen pohkeet, joo. Niillä oli tota niin se. Siinä oli semmonen 1+2 kutsut, niin Lasse otti kummakin pohkeensa mukaan. Eipä kai muita oo ollut. Katsellaanko meillä joskus penamiitti ton Ghost of Dankin kanssa. Saapi nähdä. Mut joo, Devil Duckers oli se peli. Ja olen iloinen, että tämän nyt sai selvitettyä. Se on jotenkin kuumottavan näköinen peli. Vaikka se on kumminkin niin yksinkertainen loppujen lopuksi, mutta ei oo minua varten se. Ehkä sä kans Patu oli joskus siellä Keskari HC-miitissä. Ehkä sä siellä silloin käynyt kans. Eikö niin, johan meillä ollut penamiitti myös tota niin. Minä, Soppas ja Retti. Se oli se Vaasan miitti. Sittenhän meillä oli myös Minä, Seinäruusu, keskiviikkoilta penamiitti. Ohan näitä, kun alkaa miettiä näitä Vaasan miittejä. Onkohan niitä vielä muita? Joo, oululaisia on surullisen paljon. Hyvin moni hunttilainen on oululainen. Että kyllä niitä löytyy, jos varsinkin hunttipiireissä pyörii, niin kaikki on melkein oululaisia. Henkisesti tai fyysisesti. Eikö enää? Onko tilanteet muuttunut? Niin. Oululaisten ja posiolaisten taistelut. Kaurismäen elokuva. Se on vähän tuo, kun varmaan tuo hunttipiiri, niin kun se on niin tota niin. Se kuuluu aika modelle. Varsinkin niin kuin tälläkin kanavalla ja muutenkin, kun hyvin monelle joka täällä on, niin se on vähän niin kuin lähtenyt jostakin huntista se niin kuin omat striimuttelujutut tai tämmöset, niin oi, pallo. Se on näin shamaani. Niin Pohjois-Pohjanmaan suureksi jossakin suot tämä. Niin, Jomppako on nykyään kuopiolainen. Kuopio vei miehen. Niin se on harmi, että kun Jompallahan taisi olla keikka, kun täällä Jyväskylässä silloin joskus, ennen kuin mä täällä asuin, niin harmi, että se ei ollut siihen aikaan, kun mä olin täällä, niin se on ollut kiva mennä katsoa ja nähdä Jomppaa. Tässä kun kuolee, niin tietyllä tapaa ei oikein muuta tapahdu kuin, että katsellaan, että onko rahaa ja todetaan taas, että ei ole lähelläkään. Ja sitten mennään seuraavaan peliin. Ja jos mä otan isomman vaikeustason, niin saataisiko me enemmän
noita rahajuttuja. Niitä tulee aika hemmetin vähän. Ellei mun sitten pitäisi tehdä noita tehtäviä jotenkin paremmin. Mutta en mä noita ehdi edes lukea. Tulee niin nopsa. Vaatii niin nopeita lukemista, että onko pati isompi kuin pena? Kyllä mä veikkaan, että pati ainakin kuulostaa semmolta, että miehellä on kyllä varmaan kokoa, niin veikkaan, että pati on varmaankin isompi. Se on semmonen suuren miehen lempinimi. Vai onko kyseessä patu? Ehkä on. Dydydydy. Surullista. Kombo lähti. Se on varmaan tärkeä ylläpitää. Patibotiksi. Aijaa. Tää on tämmönen shamanilore, mitä en tiennytkään. No niin, en tiiä. Me ollaan varmaan kaksoisolentoja patun kanssa. Ehkä. Ainakin veikkaisi. Turok-veljekset. Niin vehkeet on vielä mitään, mutta niin. Eikö se vaadi aina se rannekello? Oi, elämä lähtee. Minä myös. Mittaus miitti. Niinku, mulla on semmonen muistikuva, että mä olisin kuin 1,89 m, mutta mä tiedän, onko mä vähän se alle. Mä en oo varma. Sillä mä oon ainakin mennyt, mutta ehkä vanhuus on muutama sentin vien. Se voipi olla. On ne kyyristynyt. Minusta on sentti sentiltä tulossa se, mikä se oli. Kaulaparta kellarikoblini. Miksikä Savani minua aina sanoo. Pikkuhiljaa sinne ollaan menossa. Olen kanssa pienesti järkyttynyt, kun katsonut tuota Taposen yöliveä, kun se on salilla. Ja perhana mä oon laihempi kuin Taponen. Mä olin aivan järkyttynyt. Mutta tietty Taposella ehkä onkin vähän, onhan siinä on selvästi parempi kunto ja kaikki muukin, mutta mä olin vaan yllättynyt, että se oli minua painavempi. En viitti sanoa, että lihavempi, kun se ei silleen kuulosta niinku oikealta. Että vaikka vähemmän painan, niin on ne silti lihavempi kuin hän. Mutta se oli yllättävää, että ei kyllä niinku osaa sanoa, niinku, tai ei pysty silleen arvaamaan oikein toisen painoa hyvin selvästi. Mutta Taponen taitaa myös olla jonkun 5-6 senttiä pidempi kuin minä, niin onhan sillä sekin. Se on kyllä. Tapone on kyllä viihdyttävä veijari, että
Ei siellä mitään voi. On se hauskaa seurata sitä sen salitoimintaa ja kyllähän siitä niinku itsekin saa jonkinlaista inspaa. Et se on vaan, että saisiko se jotenkin inspan toteutettua. Sieltähän se tuli, kun vähän etittiin. Niin, käyttäkö tässä kuule samoilla saleilla? Ootteko samaan aikaan ottanut kuvia? Ootte kuule tietämättä tsempannut toisianne. Oi, pysy pois. Tämähän tää alkaa pikkuhiljaa sujuu paremmin. Hän sanoi hetki ennen kuolemaa. Kuvanotto huone. Onko semmoset nykyään? Onko ne uusinta uutta? Ai, perhana. No sorma järkevää pelata paremmin. Tahdon nämä elämät, että voin menettää ne heti. Toinen meni aivan. Mutta hei, melkein päästiin tuokin läpi. Melkein vaikeammalle. Mutta ei tuo kyllä silti niinku, ei tosta paljon tuu tuota rahaa. Jos miettii kuinka paljon sitä pitää olla. Aika paljon. Kalparta Gobliniksi kyllä. Täällähän se on, minun kaulaparret. Se ei koskaan näy, kun mulla on musta paita, mutta siellä on kaulaparret. Se ei vaan ikinä näy. Tuokin. Ei tää niinku varmaankaan yhtään lähellä ole jotenkin rontin parran pituutta, mutta ja sinne jokunen muutama hassu karva menee tonne asti. Ja sen on siellä joku kaksi karvaa, mikä on suht pitkiä. Tai olispa semmonen ronttiparta. Vähäks olisi kovaa. Olispa semmonen hyvin kasvava karvoitus. Elämä olisi helppoa. Mua tavallaan aina vähän harmittaa se noissa saleissa, että siellä on se niin kuin naisilla on se oma puoli. Kun mäkin haluaisin semmoseen oman rauhallisen puolen. Mä ehkä sitten tykkäisin ehkä käydäkin salilla. Kun kaikki muut ihmiset aina pilaa vähän niinku sen oman salihalun. Mä oon tietyllä tapaa aina vähän kateellinen siitä, että heillä on usein se oma puoli. Ja mä en varmaan sinne pääse. Saudi-Arabian salilla. Ei, kun ihan tota, niin joku Fitness 247, kova mikähän se oli. Ihan Vaasassa ainakin. Oho.
Vähän tappaa minut vielä. Se meni aika kehnosti. Se olisi kiva siellä semmonen ihmispelkolaisten oma pieni puoli. Ja sinne saa mennä vain yksi kerralla. Se olisi hyvä juttu. No se olisi kivaa, mitä nyt on ollut joskus 247 salin kävijä, niin on kyllä kivaa mennä yöllä, kun siellä ei ole yhtään muita. Täälläkin ainoat 247 salit niin on tuolla keskustasta, niin on vähän liian kaukana. Niin, että saisi olla semmosilla ihmispelkolaisilla oma puoli saleilla. Semmonen oma nurkkaus. Ovi, minkä voi laittaa lukkoon. Se olisi täydellinen. Tai sitten voi ihan puhtaasti olla semmonen penan oma salipuoli. Oma puolisali. Sekin käy tietenkin. Teen siellä muitten tarvii edes olla. Riittää vaakso itsellä. Joissakin niissä on se, että siellä on semmonen pienempi huone, missä sitten en tiedä mitä laitteita siellä on, mutta se on vaan niinku maisten käytettävissä. Ja kyllä ainakin, mitä nyt on näitä joitakin kattonut, niin kyllä se aika niinku yleinen on. En sitten tiedä. Millä saleilla sitten haitekin on käynyt, jos ei ole ikinä nähnyt, kun tuntuu, että mä oon nähnyt kaikilla saleilla semmoisen, missä mä oon käynyt. Niin olisiko se vielä halvempaakin vuokrata varasto? On aika kalliita nuo, mitä kattelin noita salikorttejakin. Tuntuu, että ne on ainakin hinnassa noussut viime kerrasta. Kyllä lähtee kohta henki. Ui, no sieltä se tuli. Se meni niin hemmetin hyvin se yksi peli, mutta nyt sitä tulee vaan pataa. Meijerskymillä kuvannut huone. Onko siellä jonkun kunnon spottivalot? Tai kunnon semmonen ylhäältä valaistus, että tulee hyvä varjostus vatsalihaksi. Hemmetin hyvin se yksi peli ja nyt sitten asiat menee huonommin. Ei patu. Eihän mä saa komboa kasattua, kun ei tää kuole. Mullahan olis myös mahdollista mennä tohon viereiseen saliin ilmatteeksi. Mutta siellähän on opiskelijoita ja se on vaan 7:stä johonkin 11 auki, niin eihän siellä voi käydä.
Se on kiinni silloin, kun sinne kuuluisi mennä. Niin, ehkä minä vaan pelaan videopelejä. Tää on mun reenaaminen. Ehkä se on se parempi valinta. Siellä jonkun kanssa piti kuulemma tehdä koulutöitä, mutta siellä on Halls of Torment vaan käynnissä, että jännä juttu. Niin kuin joku olisi mennyt pienen addiktion pelin takia. Tai myös itsekin pelata sitä, kun se on julkaistu. Ei ole taas hetkeen sitä käynyt pelaamassa. Mikähän tuo, kun tuo sanoi, että single layer, niin onko se niinku tämä, kunnes tuo kartta muuttuu? Joo, Vatski. Mitä sä muuten eilen sanoit, Vatski, siitä sun kotisivusta, kun mä ehdin sen aloittaa ja sitten ajatus lähti mulle ehkä ihan muualle, niin oliko sulla jotenkin kotisivut alhaalla tai... Mitä sä siitä sanoit? Oi. On heikko happi. Tarvitsen panoksia. Ei, en saanut. Niin vedit firman sivut alas. Joo, kun mä katsoin, että kun mä lähdin googlettaa sitä, että mikä se firman nimi nyt oli tarkalleen, niin joo. En mä en löytänyt sivuja. Tai löytyi joku sivu, mutta se oli joku semmonen, Mikä se nyt onkaan? Hyviä palavareja, Rontti. Oi, oi, oi. Mikäs näppäin tuo? Eli koitetaan tehdä noita tehtäviä, onko se nyt sanoo. Eli purstilla pitää töräyttää niitä armoriukkeleita. Katsotaan, onnistuuko. Heti kun näkyy armorimies, niin mehän kuule töräytetään. Jos vaan elämä sen sallii. Vaikuttaa vaikealta. Ei täällä oo niitä vihollisia. Toisilla saleilla on sitten miehiä. Jännä. Kai se on sitten semmonen. Että jännä, että yrittää sillä saada jäämään, että... Outo. Onko se sitten jotenkin... Voikohan se olla hyvin yleinen juttu, että... Käykö hyvin moni
onko se sitten Lady Line tai joku tämmönen. Ainoastaan naiset sali, että onko se semmoinen yleinen kokemus, että siellä ollaan vähän niinku sen takia, että siellä on vaan naisia. Mut vähän semmonen kumminkin outo, kun ei niillä varmaan ainakaan mikään mainoslogani ole, että tai joku, mikähän mainoslogani nyt olisikaan, että tule tänne, täällä ei ole miehiä, tai joku tämmönen, niin on se vähän semmonen outo. Olispa semmonen sali, missä mainoslogani vai joku semmonen, että täällä olet vain sinä. Se olisi sitten mulla. Joo, Lady Line on vaan tota niin tuommonen. Mutta onko niillä joku mainoslause, että missä ne jotenkin puhuu tästä, että täällä ei ole pelottavia miehiä. Mä ajattelin, jos myyjä lähtee silleen yrittää saamaan jäämään asiakkaaksi, että muillahan saleilla on sitten miehiä. Yrittää muistella, että olisiko, onko itselle sanottu jotakin, kun on jäsenyyden lopettanut, mutta ei kai ne ole ikinä sanonut mitään. Pitäisi olla semmoinen, onko se introverttien sali tai semmoinen. Kaikki laitteet on lukittu omaan huoneeseensa. Se olisi se paras. Ainakin mun mielestä jotenkin hyvin ahdistavaa, että sulla on yksi iso huone, missä on sitten tota niin älyttömästi laitteita ja ihmisiä. En tykkää yhtään. Mikähän se oli se yksi sali Vaasassa, kun siellä oli ikkunat sinne ja se oli vähän niinku alempana. Niin hyi ette sitä ihmisen määrää. Ei niinku, sinne ei kyllä haluaisi mennä ikinä. Joo. Mutta ehkä noistakin vaan pitäisi päästä ylitte ja alitte, niin ainakin tuo, kun olisi jossa ilmanen sali vieressä, niin on siellä fiksua käyrä. En kyllä tiedä yhtään, minkälaista laitteistoa siellä on tai kuinka laaja se on. Seirinen äijäkyvyn. Mulla niinku heti ostaisin salikortin sille. Tässä on semmonen joku just joku introverttien sali. Kaikki pelkää toisiansa. Kaikki säikkyy, kun näkee toisensa. Sehän olisi se. €40 kuussa.
Eihän se oli joku, mitä mä täällä katsoin, niin se oli 60 kuussa. Tuntuu, että se oli ainakin Vaasassa silloin joskus paljon halvempaa. Joku ainakin Vaasassa se 247, missä oli, niin mä muistan, että siellä oli semmoinen pieni sivukoppi, mikä oli naisten osio. Sitten muuten se toinen Vaasa-sali, niin siellä muuten ehkä, ei ehkä ollutkaan omaa puolta naisilla. En ainakaan muista, että olisin nähnyt jonkun lukitun oven. Mutta sitten kun on noita saleja kattellut, niin olen kyllä nähnyt mainintaa aika usein, että omaa naisten puoli jossakin. Mä tiedän, onko ne kuinka laadukkaita, että onko ne vaan semmoisia, että siellä on joku muutama paino ja pyörä. Ehkä sä tuon haitekin vaan kato ikinä nähnyt sitä. Semmoinen salainen ovi. Mihin ei tota, niin miesten avaimet toimi. Niin. Ehkä sä oot vaan nähnyt semmoista ikinä. Se on vähän niinku Narnian yrittäis päästä, niin kato, ei noin vaan löydy. Hyvin jemmassa. En oo kuule ikinä nähnyt Narnia, mutta eikö jossakin kaapin perällä oo se ovi sinne? Hyvää kauppaa, Patu. No perhan. Kyllä nyt elämä jättää. Tehdään näin. Milläs me mentiin? Niin me mentiin ihan helpoimmalla tuolla läpi. Otetaan se kuule uudestaan. Pitäisi kyllä joskus mennä vähän kurkkaamaan tuota omaa lähisalia, että kuinka paljon siellä on porukkaa aamu 7:00. Ja vähän pitäisi kurkkia ikkunoista. Ja sittenhän sen tietää, että uskaltaako sinne joskus mennä. Ainakin iltapäivällä se tuntuu olevan vähän liiankin täynnä. Sitten kun siellä on varmaan hyvin skipidimeininki, kun siellä taitaa aika paljon olla just sen nuorta porukkaa, niin varmaan liikaa tämmöselle vanhalle ja vihaselle. Joo, ei ne täällä mitään ystinsä isoja olla. Mut sekin olisi jo. Ui. Sekin olisi jotakin. Itselle kelpais. Ei kikdu. Vittu tää on hyvä peli. Kauhee poika kiroo. Mut joo, tänään tarvii vähän päätöntä meininkiä, niin sopivasti saatiin tähän peliavain, niin tää kuule sopii tämän päivän aivotoimintaan. Koska sitä ei paljon ole. Arskan äänikirja ei. Ai, onko tää Arnoldi vai Arskanaattori? Kaksi vaihtoehtoa on. Ai. Sorry, not sorry. Ahanoldi itte. Onko se itse sen lukenut? Ai hänen lukemansa, no niin. No, mutta ei kyllähän se... Paremmin se puhuu nykyään englantia kuin Herkules elokuvassa, ettei siinä.
Niin joo, nää Seeskun kuuluisat mäkkärin sentit. Niin kuin ne parane unohtaa. Rahat levisi mäkkärin lattialle. Todellakin mäkkäri eteen. Ja voi olla, että se oli viimeinen kerta oikein salilla. No niin. Sun pitää arse laittaa Ergeri nauhoittamaan tai säveltämään sulle semmosen skipiditunnarin. Ja nimittäin voisi sopia. Semmonen samanlainen rento reggae-meininki siihen. Siellä voi olla jotakin nekronseista kanssa. Skibidi nekronit. Mitäs arse tietää? Ja huutti melkein. Justiin sä heräsit. No niin. Rytmi kohillaan. Eipä siinä itsekin kuuen jälkeen simahdin ja 12 heräsin, niin olen montaa tuntia nukkunut. Sitten ajattelin, että tää varmaan toimii hyvin tähän päivään. Tänne ne elämäpisteet. Ai. Skipidi sammakko. Se on jotenkin yllättävää, että kuinka paljon kun skipidi sammakko soi päässä. Eikö niin se kuoli perhana? Niin minäkin kohta. Ja siellä möykkää. Yksi elämä. Jos yhden elämän saisin, olisin erittäin iloinen. Ei väärät pyssyt. Väärät vehkeet käsissä taas. Mut sentään omat. Rap artisti. Oots, mitäs se on? Tää vaatii kumminkin yllättävän paljon keskittymiskykyä, että ai. Oli vaan tyhmä teko. Niin näin tuo toimii. Että kun mulla unohtuu aina välillä tuo, kuinka tuo pyssy toimii, niin huolen vielä sen takia. Liian paljon juttuja ruudulla. Ei ole terveellistä toimintaa tämä. Ai voi voi, siinä on tommonen.
Voisitko menehtyä? Ei, en minä. Tässä on aika lähellä. Pisteitä ei kyllä tullut. No, kävi suoraan kaupassa. Hei, mäkin käyn iltapäiväkaupalla. Pelaan silloin demo. Joo niin, eikös tää ihan varmaan eilen julkaistu. Warframe. Mä kyllä muistan sen, kun eksyin pelaamaan Warframea, niin se oli kyllä aika kuukauden sitä pelasi ihan älyttömän paljon. Sitä aika paljon pelas. Äkkiä julkaisi niin sanotaan leviksi. Niin. Sattumaako tämä? Tässä voi olla joku linkki. Niin, ainakin nyt sitä Bloodvestia on puhunut, että sitä ainakin pitäisi pelata. Sitä mä varmaan huomenna sitten pelaan. Jos huomenna on vähän parempi toimintakyky, niin huomenna voisi sen Bloodvestin aloittaa. Sitten mitähän itse Resident Evilia on ainakin jonkun verran. On kakkosta, kolmosta, on villakea. Sitten on kans tuo. Amnesia Bunkkeripojat. Sehän oli kans. Tää muutosta onko? Joo, PV-huntti vähän se. Pelasin sitä Early Accessia viime vuonna, kun kyllä tykkäsin siitä. Ja se on nyt julkaistu, niin kiinnostaa kyllä käydä pelailemassa. XCOM 2 bundle. Eikö se ole aika halpa se? Tuntuu ainakin, että se sen lisäosa on ollut hyvin halpa. Mitä en ole ikinä ostanut, mutta se ei kyllä taida kovin kallis olla se peli nykyään. Hyvä peli. Lisäosia en ikinä pelannut. Ja sitten oli se body horror kauhupeli, puzzle-peli, mikähän sen nimi oli. Shamaani pelasi sitä. Mä en ikinä sen nimeä muista, mutta se oli se yksisanainen kauhupeli. Tai en kyllä nimeä en muista. Tuo parru on kyllä kiva. Harmi vaan, että kaikkia vihollisia voi parruttaa. Siinä ainakin jotakin. Katso, jos huomenna pääsis vähän niinku siihen kauhupelirytmiin. Mä ehkä tänään illalla taas vähän pelailen Satisfactoriin. Ellei mä nyt eksy pelaa Deadlockia. Saapi nähdä. Iron Lungin, en varmaankaan. Mä kyllä taidan tietää sen pelin, mutta en taida omistaa sitä, niin ei. Harmin paikka. Taitaa kyllä jäädä nyt pelaamatta. En mä tiedä, haluaako mä sitä pelata. Eikö se ole se sukellusvenepeli? Hyvin retron näköinen. Joo. No mä en tiedä, haluanko mä pelata sitä.
liiankin kauhupeliin. Ei täällä ole mitään aitoja kauhupelejä, en kummiskaan haluta pelata. Ei ole parotraumaa. Parotrauma pitäisi kans pelata, mutta... Onko parotrauma kuinka pelattavissa yksin? Olisiko se Skorni? Joo, se saattaa olla se. Mutta onko se parotrauma minkälainen yksin vai onko se niinku porukassa pelattava? Mikä on niinku oleellisin tai paras tapa, hyvä tapa, mikä tapa? Ai saat potteja. Minkälainen, kun mä en oikein tiedä siinä pelikulusta, niin teillä jolla on kokemusta barotraumasta, niin onko se niinku... Minkälainen se on yksin pelinä kokemuksena? Hei Erike. En ole laannut parryttämiset. Jee. Parrytetty. Toinen ohjaaja kattelee tuonne. Joo. Eli vähän niinku monin peliä suosittelisit. Mä en tajunnut, että se on niinku tavallaan monin peli. Se vähän kyllä pääs yllättää. Mä oon aina vaan kattonut, että joo, näyttää kivalta. Mutta se itse pelikulku on ollut aina vähän semmonen, että ei ollut mitään hajua. Oh, väärä näppäin. Siitä saitte. Aulikosta. Tässä on niin paljon näppäimiä, että mulla menee kyllä koko aikaa ne sekaisin. En tiedä, menikö Sigdulla tässä yhtään näppäimet sekaisin. Mulla on tuo haulikko tulee aina välillä, kun mä haluan ton tehdä. Mä unohdan tähdätä sillä. Ai. Taas tuli se. Ja mä aina etin välillä, että mikähän ohjaa se olikaan. Tai näppäimillä tuo tehtiin. Ai. Olen saavuttanut asioita. Joo, sehän on suomalainen peli. Harvi vaan, että se on Turku tosiaan, mutta ei aina voi toivoa parasta, mutta... Tai sen Turunkin on kelvattava. Aina ei voi voittaa, niin. Ja vieläkin varmaan minun yhdet lemppari suomalaispelit on nämä Grimrock-pelit. Grimrockit on hyvät pelit. Ui. Ei kai Turussa mitään vikaa on. Siskokin haluaisi Turkuun muuttaa, niin kai siellä jotakin järkevää on. Täällähän nyt alkoi niinku tapahtumaan. Näppäimet hukas.
Nyt on kuule se ihminen välissä. Ei. Siinä on joku vihu. Jee. Yeah. Teimme sen. Ei Balderone. Varmaan joku C. Tietäjä. Tästähän noita. Noita on hyvä. Se on vaan aina kiva noidossa tutkia kaikkia ja sitten mennä ja räjäyttää itsensä. Se on kyllä aina parasta. Kato. Melkein ykkönen. Vaan 770 edellä. Periaatteessa ykkösiä. Meillä on joku uusi pysny. Tykkää tappaa itten. Kauhea. Swarm of Homing Deepadaba. Joo, otetaan se. Saatiin tuommoinen vaan. Meillä on varaa toiseen Unlock koalla. Niin voinko mä niinku joko ostaa tän taikka sitten tehdä ton. Pulse Counter enemy violet 500 killstream. No joo. Dashes ykkönen. Koitetaanko nyt toista armoria? Ui. Mitäs Balderonille? Mut joo, ihan hyvää kuuluupi. Ihan jees. Tai tuo. Ihan hyvää kuuluupi. Unirytmi sekaisin, mutta nyt muuten ei mitään ihmeempää. Katsotaan mikä on Viskera. Helpommalla vaikeustasolla. Otan tämmönen. Yllättäen. Konekivääri oli konekivääri. Tai rynnäkkökivääri oli rynnäkkökivääri. Lähdit kävelyllä näin työpäivän jälkeen, no niin. Kaduttaako jo vai? Onko hyvä fiilis? Tähän kaikkea tässä nyt. Koittaa nyt taas muistella näitä nappuloita vähän, että tästä pitää käynyt painaa. Ja tuo elos vielä. Toloppia. On se vähän mieluisempi ainakin se haulikko kuin tämä rynnäkkökivääri. Niin kuin aina. Kyllä mä aina tykkään haulikosta enemmän. On ne hauskempia. Siinä on enemmän tekemisen meiniä kuin haulikolla teräyttääpä. Ei oo oikee tarkkovi lähtenyt, mulla meni niin into sen bugittelun takia, mikä mulla siinä oli, niin se vähän jäi, mutta tää vipe surullisesti hyvin lyhyen. Mutta ei oikein kiinnostanut pyssypeliä pelata, kun ei tiedä toimiko pyssyt. Ja deadlock tuli kans siinä sopivasti, niin sitä siirtyi aika paljon pelaamaan.
Oh, siinä kuuluu vaikka mitä. Mut hei, jouluvite on lähellä. Ehkä, toivottavasti, niin sitten taas mennään. Toivon mukaan ainakin. Kaipa jouluna tulee vipe, ainakin vois kuvitella. Yleensähän ne on ainakin. Ellei nyt sitten jotakin muutoksia niillä, mutta... ainakin vois olettaa. Kahdessa kuudessa päivä tulee taas. Lyödään se lukko. Tää ottaisin, ettei olla väsyttämään niin pirusti, no se. Olen jumissa. Onkin varmaan pitää tänään kyllä keksiä joku temppu, että ei tulisi väsyä, kun veikkaan, että väsymys kyllä iskee jossakin välissä. Tosiaan en oo pahemmin nukkunut, niin... veikkaan, että jossakin välissä sänky kutsuu erittäin vahvasti. Kauppaankin pitäisi jaksaa mennä, joo. Tuskallinen päivä. Vipeitä tullut Kaalilta, niin mä en oikein tiedä mikä on Kaalin virallinen vipepäivä. Kaalia on kyllä puhuu, että ei tulisi talvella jouluna vipejä, niin katsotaan nyt. Ui, parvihu, paras vihu. Ah, aika mieluisa. Viikkoakkasen jälkeen nukkumaan, niin toivottavasti ei, mutta en tuota tiedä. Ai niistä oli tuo... miekkajuttu, mitä mä en oo muuten kertaakaan käyttänyt. Mitähän mä en oo kuule yhtään käyttänyt. Mitenkään se toimikaan. Hei Jansu. Vähän samalta kuin Hades. Niin no. Niin. Kai niinku, niin. Jotakin yhtäläisyyksiä, mutta tässä ei silleen mennä... no siinä mennään huoneesta huoneeseen, niin kyllä nyt tässäkin tavallaan mennään huoneesta huoneeseen, mutta... mennään vähän niinku... pohjalta toiseen pohjaan. Joo, mutta ei. Vähän semmonen. Mut joo, niinku jotakin yhtäläisyyksiä joo. Tässä ei ole vaan mitään niitä parannusjuttuja sun muita. Tai näitä, mitä nyt onkaan, buuneja. Näin nyt ei tahdo kuolla. No minä sitten kuolin näköjään. Katoin, ettei siinä ole sitä laaseria, mutta kyllä se vaan sieltä näpäytti. Niin Double Barrelia areenassa. Tässä varmaan sitä areenaa. Mä tiedän, missä välissä sitä areenaa kannattaisi koittaa. Mut hei, kato, 2CC, melkein maailman ykkönen. Miettikää. Mut kai itselle tuli mieleen se, ne, jotka tietää sen Devil Duckers. Niin sanoisin, että tää on Twin Stick-versio Devil Duckersista. Itsehän en oo sitä peliä ikinä pelannut. Mutta Twin Stick-versio Devil Duckerista. Mitenkäs mä... niin joo, tällä piti tappaa näitä. Koitetaan. Ota vaan samalla myös sitä osumaa, että siinä mielessä. Mutta joo, ehkä
Justiinsa jos Devil Duckersin tietää, niin näin äkkiseltään, mitä olen nähnyt sitä pelistä, niin tulee semmoinen olo, että joo, nämä voisi olla suht samoja. Mutta tämä on tämmöinen aktiivinen Twin Stick Shooteri. Tai justiinsa, jos Vampire Survivorsia näihin vertaa, niin nehän pelit ei ole kovin aktiivisia, kun tämä taas sitten on aika hemmeti aktiivinen. Et sen takia mä en pysty niitä oikein pitämään samana. Kun vampirit ja tämmöiset pystyy pelaamaan paikalla seisomalla, niin tässä nytten ei pysty. Mut ihan hauska peli on tää kyllä niinku. Ois kiva vaan saada asioita enemmän auki. Niin tällä pitää tehdä 15 tommosta, että saa joku höskän auki. Mulle tulee myös vahvasti tästä pääjehusta mieleen Blasphemous. Täällä on samanlainen tötterohattu päässä. Ja Blasphemouksista puheen ollen pitäis kakkonen pelata joskus. Tai en halua siitä maksaa maltaita. Haluan sen ostaa humpalasta joskus muitten pelien joukossa. Mut katsotaan, ehkä ollaan kuule pian listojen kärjessä. Jos päästään seuraavaan karttaan, niin sitten varmaan ainakin päästään. Kun jos me tällä kartalla tommosella suorituksella ollaan jo melkein ykkösiä, niin me ollaan kuule varmaan seuraavassa kartassa kuule heti ykkösenä. No, mutta tämä on kyllä 2 metristä mahaa, niin vielä se pitää lopettaa ampuminen. Niin. Mä haluan taas niin, että jos sä ammut 2 metristä pelaajaa haulikolla, niin se vihollinen lentää ragdollin voimalla jonnekin Narnian asti. Se olisi niin kuin minun haulikko. Minun tyylinen haulikko. Vähän niinku Hitmanissa. Hitmanissa on hyvät haulikot, ainakin ennen vanhaa ollut. En tiedä onko vieläkin, mutta Hitman on vaan vähän semmonen, että se ei oikein palkitse paukuttelua. Niin harvoin tulee käytettyä siinä muita kuin ballersseja ja narua. Eli KS jalkaan. Niin no se on. Mut sit se on vähän jalka-ammuskelu on vähän, se on luonnotonta. Se ei oo normaalia. Se ei oikein itseltä lähe. Ei oo tottunut siihen, että flikkaa johonkin jalkaan. Niilon. Onko Niilo? Onko se jossakin YouTubessa striimailu? Pari kertaa viikossa. Oho. En oo aktiivinen Niilo-fani. Tuo miekkajuttu pitäisi kyllä vähän opetella. Ai. Ai. No siellä olisi kuule parrua tarjolla. Jee. Yeah. Tarvitsisi vaan vihuja, että saisi elämät takaisin. Oi.
Mä en enää kyllä muista, mitä se teki se... Ui. Se miakka höskä efekti. Y-tästä piti painaa, mutta... Ei mitään hajua, mitä se teki. Tutorialin tehty, mutta se on unohdettu kokonaan. Onko tänään deadlock-päivä vai satisfactory-päivä? Vai onko tänään vaan löhyödypäivä ja vahinkopäikkärit ja rytmi oudoksi? Kes tötterö se tämä on? Ihminen välissä. Ui, itse nyt siihen voisi spawnata. Third heavy weapon saatiin auki. Ui juku. Mikähän se on? Ai. Tuo on kyllä ihan miellyttävä. Tai niin, tuoko käyttää tuota minun miekkajuttua kanssa? Eli onko mä sitä periaatteessa käyttänyt? Vähän vaan vahingossa. Tuo on kyllä niinku... Tavallaan olisi kiva, jos olisi kaikkea vihyä parruttaa, kun tuo on ihan kiva olon. Se on tavallaan niin helppo tehdä ja se on miellyttävä. Yleensä parrut on niin vaikeita. Taas on näppäimet hukas. Aivot tahtoo mennä sekaisin. Täällä on tämmönen. Taas meni näppäimet vähän sekaisin, niin meni kuule seinille kaikki panokset. Tässä niinku sormet tulee melkein kipiäksi, kun tätä pelaa. Joutuu niin mahdottomasti näpytellä. Tai no, pitää pohjassa näppäimiä. Sekin alkaa tekee jo vanhalla iällä kipeitä. Mikä meininki? Mikä juttu? No tää on vähän surullista, että ei voi komboa pitää yllä, kun vihollinen on liian vahva. Vihollinen ei tahdo kuolla. Ja koitan tässä sitten kombottaa. Eihän se kuole. Ai.
Onkohan Hades 2 muuten tullut mitään ihmeellisiä päivityksiä, kun mä en oo taas pelannut pitkään aikaa. Ei se ainakaan julkaistu oo varmaan vielä. Mut se on kans yksi peli, mitä varmaan vähän odottelee. Heinäkuun pätsin jälkeen. Niin, että siinä on niinkin pitkä hiljaiselo ollut. Ai että, sormet on kipeät. Tää on nuoren ihmisen videopeli. Alkaa olla liikaa ikää tämmöseen peliin. Se on niinku pakaroihin sattuu ihan pelkkä istuminen, eikä se, että olisi turpaan tullut paljon. Ai sieltä, parry. Ah, hyvä mieli. Sitten nappäimet meni heti hukkaan ja niin päin pois. Parry on kyllä kiva. Ai meinaatko, että se on aika loppusuoralla se sen juttu? Mä oon silloin viimeksi pelannut, kun se tuli Early Accessiin, niin siitä on kyllä hetki aikaa. Ja mulla kyllä niinku alkaa tähän liipasin sormeen, niin kun tulee oikeesti kipuja. Tää jatkuva pohjassa pitäminen, niin ei oo helppoa, ei oo helppoa. Pakko on puristaa. Se ampuu lujempaa, kuin puristaa lujempaa. Nyt on taas näppäimet hukas. Mikä se on? Tuo. Mikäs meininki täällä nyt alkoi? Olemme valmiina menemään maailmanlistojen kärkeen. Oletteko valmiit? Elämme kuolla tälle tolpalle. Ah. Ei et. Tällä päästään maailmanlistojen kärkeen. Periaatteessa ekana. Ei oo ku 143 edes. Kyllä mä tän niinku lasken, että ollaan ykkösenä. Oi! Ai että. Jos striimin jälkeen kyllä semmonen, että pitää etsiä joku... Missähän mun stressipallo on, kun mulla on jossakin varmaan vielä. Joku semmoinen puristettava pallo mulla on jossakin, niin sillä aukasta kädet. Me saatiin joku mus pysny. Super heavy cannon, kuulostaa hyvältä. Voit ranteita. Claw grippi. Onko tota niin claw grippi, niin onko se se, että sä tavallaan pidät niinku hiirtä näin? Sä niinku otat siitä otteen, sormen päälle, joo. No mulla taitaa olla palmi, palmigrippi. Ja mulla on niinku koko 2 senttiä keskivertoa pidempi kämmen on tota niin. Kokonaan hiiren päällä.
Mulla on gorillagrippi. Et sulla niinku ne heiluu ympäri koko aika. Tai mulla on semmonen laiskan miehen ote hiirestä, että löysänä vaan tossa päällä. Se on mulle sopiva. Mä en oo oikein Logitech-hiireen ikinä käyttänyt. Ostin sen... Mikä se nyt on se hyvä Logitechin uusi hiiri, mutta se oli jotenkin niin, tai no uusi ja uusi, mutta se nykyaikainen suosittu Logitechin hiiri, niin se oli liian pieni. Mä en tykännyt siitä. Tähän mä sillä hiirellä tein. Palautinkohan mä sen? Tähän mä silloin muuten tein. En kyllä muista. Kuplavuovia, en muuten tiiä. En oo ihan varma, voi olla, että löytyykin. Kyllähän muuten sitä on, kun meillä on vielä muut tavarat tuossa, niin siellä on kuule kuplamuovia. Mä käytän nykyään tämmöstä Mionix Naos Pro-hiirtä. Mulla on näitä nyt ollut parisen vuotta. Nää vaan tykkää aina hajoilla vuoden välein, niin se on vähän ongelma. Ja mä en muuten tiedä, onko mulla... ylimääräistä hiirtä. Koska mulla hiljattain taisi hajota yksi. Että jos tämäkin nyt hajoo, niin... Mun taisi ehkä löytää joku toinen hiiri, mutta mun... käsi on nyt niin tottunut tohon, että... vaikea on käyttää muita. Mikä sellainen pysny tää sitten on? Semmonen. Mut se joku Logitechin hiiri, mikä nyt on aika suosittu, niin se tuntuu jotenkin hyvin hyvin pieneltä omaan käteen. Niin mä en sitten sitä voinut käyttää. Tuntuu, että se oli semmonen lastenhiiri. Tai mullahan on 2 senttiä keskivertoa pidempi käsi kämmen, mikäli joku. Tää on tommonen. Jaa. Mä nyt tiiä. En nyt niin lämmenny. Heavy Cannon olikin vähän kehnompi. Arryt sieltä. Kyllä kelpaa. Nuo aina sopivasti hajoo, kun on mennyt takuun, niin en oo ikinä niitä saanut takuuseen. Kerran mä yritin laittaa takuuseen, mutta sit se olisi pitänyt lähettää Kärkkäiselle, Tokmanniin. Ei mulla ollut mitään millä lähettää oikein, en mä sitä jaksanut. Ja se oli tyyli joku viikko aikaa takuussa. Mun mielestä. En mä sitä jaksanut alkaa sitä palauttelemaan, kyllä mä sitä käytin sitä vielä jonkun aikaa sen jälkeen. En kyllä muista, mikä se ongelma siinä oli, mutta joku semmonen ei niin suuri ongelma. Ettei se niin vaikuttanut tekemiseen. Joku pikku ongelma. Mut mä ehkä sitten... Kun nää hiiret loppuu, niin ehkä mä etin jonkun muun hiiren. Ei tarvi ostaa aina vuoden välein. Ehkä se on se Ratserin taas, joku Dödö Adder. Se nyt on ollut joskus aikoinaan käytössä. Se on vähän
Razerilläkin on se, että sä lähdet päivittämään sitä sovellusta, niin sitten sulla hiiriöllä tai tuplaklikkailla. Sekin on vähän useamman kerran niiden hiirillä tapahtunut joku sovelluspäivityksen takia. Kun voisi kuvitella, että se on laitteiston vika, mutta niillä on ymmärtääkseni ollut ohjelmistopuolellakin sitä ongelmaa. Ui, parry. Jee. Hyvä mieli. Parempi ruoka. Mitä on tämmönen? Tosiaan. Mä en tiedä mikä olisi joku luotettava hiiri. Ei mulla ikinä ollut mitään luotettavaa pitkäkestoista hiirtä, että tuntuu, että ne on kaikki aina vähän kemäsiä. Noni. Morjesta haitekin. Joo, vie kotiin lähtösiä. Tai muita hiiriä sitä on itsellä ollutkaan. Mikähän hiiri se oli, mitä mä kerran erehdyin painamaan rullanäppäintä pohjaan, niin se hajosi heti. Mikähän se oli? Se oli joku, että mä olin aina vältellyt sitä hiirerullan painamista. Ei, kato, 101. Tässä pääsee vielä kuule ykköseen. Mut se oli joku... Jossakin mulla oli hiirerulla hajonnut, ja sitten uudella hiirellä oli niin, että mä en tuu ikinä painamaan sitä hiirerullaa. Kun ne tuntuu olevan niin huonosti tehtyjä usein, niin sitten kerran sitä eksyin painamaan, niin se hajosi heti. Tai ei olisi kannattanut. Se oli joku... Enkä muista mikä. Tai joku hiirulainen. Hei Luigi. Se on kyllä yksi näppäin, minkä mä aina otan pois, niin hiirerullan painallus. En käytä ikinä. Tää on vähän tympeä tää. Tää tuo takas. Ai että. Tää ei ole tarvinnut sitä käyttää oikein ikinä. Mitä nyt rullaan vaan sivuja. Siinä on minun tarkoitus. Töissäkin vaan. Rullataan iltalehteen ylös alas. Siinä on se, mistä käytetään. Viensadan killstreikki kuulostaa kyllä aika vaativalta toiminnalta. Complete solitude without lowering kill power ones. Onko tuo se eka kartta? Mä nyt sitä lähden tekemään. Oi. Sitten mennään Ekheloniin. Eikö niin väärät vehkät? Tää Logitechin hiiret, niin mä en oikein tykkää niitten muodoista. Yritin antaa sille mahdollisuuden justiinsa pari vuotta sitten, mutta palautukseen se lähti se hiiri. En tykännyt.
En kyllä muista, mikä malli se oli. Ootas, mikä se tuolla oli? Niin G502. Kun mä muistan, mikä tuo on. Mikä tuolla toi G502? Mä muistan ton MX. Eikö niin, jos se on justiin tää G502, niin tää oli aivan liian pieni itselle. Mä en tykännyt. Se oli semmonen kuin lapsen ensimmäinen hiiri, niin ei kelvannut minun käteen kyllä yhtä. Ja kuulemma piti olla niin kuin suurille kämmenille, mutta omaan ei kyllä sopinut yhtä. Oli jotenkin niin hankala. Niin tolle mä ajattelin, yritin antaa mahdollisuuden. Ei. Ei kyennyt. Et se voi olla, että menee ehkä siihen Razerin Death Adderiin sitten, kun se on ainakin kookas ja siihen on tottunutkin joskus kauan sitten. Se on joo, se on semmonen Lego-palikka, mikäli jo. Joo, mulla on 2 sivunäppäintä ja kyllä mä tavallaan ehkä haluaisin lisää. Tuntuu, että 2 on vähän ehkä liian vähän. En tiedä, olisiko ne sitten kuinka helposti painettavissa ne jokkun. Olis tuossa nuo DPI-nappulat kannassa varmaan käytettävissä, mutta en tiedä jaksaa, kun niitä alkaa ohjelmoimaan. Onko ollut pro-olo nyt Kaalisenkaan? Tunnetko itsesi prooksi? Veri pro, no niin. On vielä parempi. Onko se joku Naga, missä on niitä? Se joku MMO-hiiri? No ehkä joku Naga. Joskus mä oon sitäkin kattonut, kun mä oon ajatellut, että ei ainakaan lopun sivunäppäimet. Tarvi kato näppäimistöä enää, kun pelaa sillä. Ai. Muovit sivuilta. Onko ne semmoset niinku pidikejutut? Tai ne mitkä niin? No siitäkin on niin monta eri versiota siitä Razerista nykyään, että on se niinku kyykkyversio. Sitten on varmaan joku normiversio, sitten varmaan joku vähän normia parempi versio, sitten varmaan joku pro-versio. Ja olisiko vielä sitten joku rikkaiden versio. Yllättävän monta siitäkin tehty. Pehmeät pitomuovit. Onko ne justiinsa niinku käsille tarkoitetut varmaankin, ettei mikään pohjamuovit. Sormeli, joo. Jännä. Oliko se ihan niinku puhtaasti kulumaa, eikä semmoista, että ne niinku vaan lähti irti jotenkin? Jännä. Cyclonin hinkan. Ehkä se on se vaan se harakan varvas ote, että ne ei kestä. Hiiri on niinku sinun sinun saalis.
Ei kuule pärjää. Niin. Viet kaikki topot. Aina pitää vähän nuolasta ennen. Ai että, tuo parru on kyllä kiva. Nautin siitä. Tulee semmonen hyvä olo, vaikka ei tavallaan edes tee mitään ihmeellistä. Tulee semmonen hyvä pelaajan fiilis, mikä aina niinku tonne kivaa. Mä muuten ehkä ostan sen Space Marine 2 ensi kuussa. Jos sen sattumoisi, olisi joku sopiva pieni alennus ensi kuussa, niin mä ehkä sen ostan silloin. Näin mä vähän aattelin. Täytyy ne kattoo, mut ehkä. Tavoitteena ainakin. Saada elämäpisteitäkin. Ai ja sä ostat ensi viikolla, no niin. Olisiko muuten vähän kova, jos tulisi joku Warhammer Suomi-dupeilla? Vähän kois kova juttu. Nyt lähtee henki. Mä tunnen sen jo lähtevän. 94. Periaatteessa ykkösiä. Me voidaan sanoa, että me ollaan niinku top 100 jo maailmassa tässä pelissä. Gaming brändejä. No eikö Logitechkin oo periaatteessa gaming brändi? Eikö sekin oo aika vahvasti siellä? Pum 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 pum. Pum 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 pum. Tämä. On joku vesi katkunut. Kiva. Kerrankin just tulee pätsiä laneja. Sitten ei saa laneilla pätsättyä. Arsit kuvuuttaa. No me. Nyt mennään niinku vanhoina hyvinä aikoina. Ihanaa. Mennään. Kiitos. Ihanaa. Mennään. Tuplasti vielä. No niin. Ihanaa. Mennään. Kauheet. Pittiin kulutusta. Kiitos Sigdu. Pitää sinnekin laittaa 3 rajoitukset. Kato niin. Pysyy tota niin kohillaan. Kiitoksia piteistä. Tai kukas muu teki vanhoja hiiriä ennen kuin tuli. Mut sitten taas se, että jos tehtiin hiiriä ennen kuin alkoi tulla tota, niin pelipuolet, niin en tiedä, auttaako se paljon, että joku firma on tehnyt niitä pyörähiiriä joskus ennen vanhaa, niin en mä tiedä, onko se mikään semmoinen saavutus tavallaan. Niitäkin piti aina puhistaa. Mut en tiedä mikä olisi hyvä hiiri firma nykyään tai ennenkään. Ei oikein ollut mitään semmoista vakituista. Kaikki on vähän ollut kämäsi. Loppujen lopuksi. Ja kiitoksia Sigdu taas. No se on. Tärkeintä ohminen on se ajatus pittien käytöstä. Ja muutenkin. Sitä mä en tiedä minkä takia. Tai no, kai sen tavallaan tietää, mutta ennen vanhaahan Twitchissä sai pittejä, kun katsoi mainoksia. Eikö se niin mennyt?
tietty niihin aikoihin. Suomessa ei tainnut paljon mainoksia edes näytetä, mutta, tai ei tarvittu mainoksia näyttää, mutta ennen vanhaa se oli niin. Niin sulla oli jo se pitkään kestävä. Mikä arse sulla oli nytte? Sulla oli just se G5 mikäli, mutta onko se ollut samaa taas? Mikä on eri suffiksilla? Onko se niinku joku pohja tai mikä on suffiksi? Ei ole skipidiä semmoinen. Jälkiliit. Mikä on jälkiliit? Onko se joku niinku eri varpaat sille hiirelle vai? Niin, joo. Ja mä mietin niitä jotenkin pohjaa sillä. Mutta joo, siitä on niitä sankareitten omia ja vauhtivalojen omia. Ja onko se niinku prefiksi, suffiksi? Niinkö ne menee? Toinen on ennen, toinen on jälkeen. Tuli muuten mieleen, että eihän mulla tuolla kaapissa nyt oo se hiiri vielä. Tuskinpa. Siimabrändi, nun. Joo, ei pidä siihen sekoittaa. Melkein sekoitti. Oli kyllä vaaran aihe. Milloinkaan sinne kauppaan pitää mennä? Pitääkö sitä nyt vetästä nyt vielä yksi? Kyllä nyt tää läpi menee. Top ykköseen ja kauppaan sitten kertomaan asiakkaille ja myyjille, että te tiedäkään, että kaupassa on tällä hetkellä Kill Knightin top 1 videopelaaja. Tää vähän veikkaa, että ne kyllä sitten sanoo, että kyllä me tiedetään. Palan 3 koukkona. Ei väärä. Se on, aina pitää mennä, kato, ruuhka-aikana kauppaan. Silloinhan se on aina paras aika mennä. Kuninkaan nyrkistä puheen ollen pitää joskus pelata se yksi Digimon-peli läpi. Tuolla on se joku Digimon New World Order vai mikä se on, niin pitää joskus käydä katsomassa. Se on vähän saman näköinen ollut kuin Digimon World, niin kiinnostaa. Ne on nuo kyllä mummot on pahoja kaupassa. Se on. Minkäs niille mahtaa? Onneksi ei tuu käytyä paistopisteellä oikein, niin ei oo. Ei tarvi painia siellä niitten kanssa. Tai käy pikaisesti katsomassa valmisruuan alealueen. Sitten sitä melkein lähteekin pakastimen kautta pois. Tänään ehkä kyllä joutuu käymään leipähyllyllä.
Niin joo, sitä pitää ottaa limsahyllyltä oma plussa etu. Sehän täytyy ottaa. Se on 3 eurolla, kun jotakin sixpackin juttuja, niin kaipa ne on hyvä ottaa talteen. Meillä on tavallaan harmillinen tuo meidän airfryer, joka on niin hemmetin tehokas. Se on niinku tyhmän tehokas se tuuletin siellä. Se vähän niinku rajoittaa, mitä kaikkea sinne voi vai laittaa. Billyspitsankin kun laittaa sinne, niin se vetää siellä ympyrää, kun mikäli frisbee, että... Kuuluu vaan se pyörimisen ääni. Mä en tiiä. Mä pitää joskus ottaa sitä videota ja katsoa, jos saa ääntä sieltä otettua. Se on harmi, kun siinä ei ole läpinäkyvää ikkunaa, kun sitten huomais sen, tota niin, kun juustot ja leivät siellä lentelee ylös vaan se. Se on teholaite, Satisfryer. Satisfryer vähän liiankin hyvin välillä. Onko nyt elossa vielä tää möhkänä? Jotenkin näitä telotettiin, mutta enpä muista kuinka. Harrastaanko muuten Ohminen muuten paljon tuota D&D:tä? Ollaanko me joskus puhuttu tästä? Onko ne nyt niitä Philipsejä, mitkä on ihan hyviä airfryereita ymmärtääkseni? Vai Samsung ja Philips, kumpi nyt tekeekään niitä? Sama merkki, eri nimi. Menehtyisitkö tänään? No niin, täällä on samassa paikkaa kuin viimeksi. Nyt ei kuolla. Nyt on kuule hikimoodi päällä. Nyt pelataan niinku top 100 pelaaja kuuluu pelaa. Ainakin vaan niin paljon HP:tä, että... Kuinka mä saisin sut tapettua silleen järkevästi? Ai. Ne pusisit HP tänne. Vaikeutta on, niin. 8-6, hei. Periaatteessa top 1. Kyllähän tuonne läpi menisi, jos vähän niin kuin jaksaisi yrittää paremmin. Se voi olla, että nyt. Voitaisiin lähteä sinne kauppaan. Sopivasti ruuhkaa. 4:00, niin...
kaikki te ahkerat työntekijät, niin tekin voitte lähteä kotiin, jos ette ole lähtenyt. Minä myönnän luvan. Voitte sanoa esimiehelle, että internetin pena sanoi, että nyt voi lähteä kotiin, niin minähän lähden. Että voi myös livauttaa sinne, että kumminkin on top 86 vai mikäli Kill Knight pelaaja maailmassa, niin kyllä mä uskon, että se ymmärtää. Sitten laitetaan joku raidi ja minä lähden kauppaan. Ja mennäänkö me tonne, kun me saatiin sieltä raidi eilen, niin mennään raidaan takaisin. Tehdään tämmönen, kato, villi. Villi vaihto. Joten sä voit mun puolestani haistaa vaikka näin pitkän paskan. Mennään kattoo Riiduskaa. Siellä pelataan lolleroa ja uudella Nightwishia. Ja lähdetäänkö me koppa pelaa viikonloppuna Remnanttia? Slida DM, jos haluat. Ei se nyt arse noin mene. Tämähän on aivan väärä käsitys. Mut joo. Slaidaan sun vain tuulettimeen. Noni. Ei se haittaa. Mut joo. Oikein hyvää skipidi torstaita vai mikä päivä nyt ikinä onkaan. Ja katsotaan, jos illalla jaksaa Satisfactoria. Jos ei, niin mä yritän huomenna olla 12 aikaa pelaamassa Bloodvestia, PvE, Hunt Showdownia. Ei mitään. Hieno logo. Nauttikaa. Penan rapulogo suoraan Amerikasta. Mut joo, kiitos, jos haluaa. Discordi on siellä ja me nähdään huomenna ehkä. Ehkä tänään. Joskus nähdään. Kiitos kaikille. Hei hei. Pitäis mennä hoitoon. Hoitoon. Se jotenkin jäi sinne kakkoseen. Pitäis mennä hoitoon. Hoitoon. Mennään paskaan next level.